tämä Aurin pohdinnat ja tutkimustulokset teissä herästi. Sä haastoit miettimään ihan konkreettisesti, että miten tämä alueellinen tasa-arvo, mutta mahdollisesti heräsi muitakin. Ole hyvä. Anne Metsälä, ensinnäkin haluan sanoa, että sen tulee haastella Suomen valtion oikeuteen lähteä maanpetos- ja valtionpetossyytteestä, koska EU on jo liittovaltio. Ja tältä kohdalta kysyn, koska siinä on rikottu Suomen perustuslakia, ja siellä on sanottu aivan tarkkaan, mikä on säädöshierarkia lainsäädännössä. Mitä äsken puheessa totesitte, että missä järjestyksessä niin kun ne ovat suhteessa perustuslakiin, yleislaki tai erityislaki, niin tämä kaikki on sanottu Suomen perustuslaissa hyvin selkeäsanaisesti. Ja toisaalta kansalaisilla on vaikutusmahdollisuus nykyisessä demokratisessa järjestelmässä eduskuntavaalien kautta, koska jokainen kansanedustaja edustaa alueensa kansalaisia. Nyt pistit pahan, eikö vaan? Ole hyvä. No se on totta, että Euroopan unionista tulee yhä enemmän suomalaisia sitovaa lainsäädäntöä, arviolta puolet merkittävästä lainsäädännöstä tulee nykyisin Euroopan unionista. En ole perustusvaltiosääntöoikeuteen niin perehtynyt, mutta tähän liittyy ainakin semmoinen pragmaattinen suositus sitten voisi olla se, että voisi järjestää enemmän kuulemistilaisuuksia myös niistä lakihankkeista, jotka on komissiossa valmisteilla jo siinä vaiheessa, kun ne on siellä komissiossa. Toki Suomessa on nämä valmistelujaostot, mutta kaikki halukkaat eivät ole niissä mukana. Niin tämä olisi tietysti arvokasta kahdestakin syystä, että järjestöt saisi tietää, mitä siellä komissiossa on menossa, ja sitten toisaalta nämä suomalaiset virkamiehet saisivat myös Suomen kannalta keskeisiä näkemyksiä esille. Sanoisit tuossa tärkeän pointin esille, että osa järjestöistähän tekee tämmöistä työtä aika varhaisessakin vaiheessa. Siinä on varmaan paljon petraamista ja nimenomaan siinä, että mahdollisimman on moni saisi osallistua. Ehkä tässä tullaan myöskin tähän kääntäjän tehtävään, että kun sanoit haastoit järjestöjä, niin tässä varmaan yksi niitä kohtia, että miten kääntää niitä vaikeita EU-asioita semmoiselle kielelle, että sen keskusteluun voisi oikeasti mahdollisimman moni osallistua ja viedä sitten se viesti toiseen suuntaan.